en tiedä meneekö tää kauhean hyvin, kun en oo tänään vielä pelannut Minecraftia ollenkaan. Mennäänpäs tänne. Vihaan tätä speedia. Noin. Joo, tuolla on ainakin yksi chesti. Mitään järkevää. Ottakas katsot. Ai jaa, mulla on jäänyt yksi peli päälle. Sen minä laitan kohta pois päälle. Jos se nyt sammuisi. Ottakas katsot. Noin. Nyt se lähti. Siinä. Okei. Semmoista. Pitäisiköhän meidän mennä tuonne taloon, minne mä just hakkasin. Eikö ne mun asetukset ikinä pysy? Ne pysyy. Kuka on jättänyt näin hyvät kamat tähän? En nyt sano mikään parhaat kamat, mutta jonkun aika hyvät. Aika hyvät kamat löytyi siitä. Ja kertokaa ihmisissä, mitä mä voisin alkaa kuvaamaan. Näitä, mitä no joo, Minecraftia ainakin se kannattaa, joo. Voimme pelata tätä Agariota tai tämmöstä, mutta ottakaa kommenteissa, mitä mä voisin alkaa kuvaamaan. Koska haluatteko te jotain Bridgesi tai tämmöstä, koska niin. No, jos te tykkäätte katsoa pikkaa Minecraftia, niin sitten mä teen pikkaa Minecraftia. Mutta jos te haluatte välillä jotain muuta peliä, niin sitten mä voin tehdä kyllä näitä pelkkiä Minecraft-videoita. Joo. Näistä täällä, että tämä on kylmä. Mä tarvitsen Eikö oikeesti täältä tuu mitään järkevää? Jos täällä olisi chesti, niin siellä tulee kivimäärä. Ottakas hetki. Län 150. Ei. Tuolla on chesti. Anteeksi, jos tässä videossa tulee vähän lagia, koska mä oon laittanut yhden jutun väärin. Niin mun pitäisi laittaa yksi ja sitten seuraavassa jaksossa tulee parannut nämä.
lupaan sen. Tai jos mä en muista sitä, niin en mä sitten voi. Mutta jos mä muistan, niin siinä pitäisi olla. Tuossa on chest. Mä uskon, että se on laitettu. Ei tässä ollut. Missään tarvitsisi enchanting table. Joo, supply dropit oli aikaisesti, mä en edes huomannut. Mutta siis niin. Rajat on tossa, kyllä mä kerrotaan tähän käydä. Parempi chestplate ja ase vois kyllä löytää. Ei meillä mikään kiire. Et se nyt alkaa olemaan. Tuossa on karkuun. Otan toi ennen kuin lähetän. Sehän tuli se parempi chestplatekin sieltä. Oli kyllä vertti. Ottakaa. Yksi on muuten ruokaa heittiin pois. Onpas on tyhjä. Tuossa. Ei. Joo. Jos me voitettais tääkin matsi, niin ois kyllä aika naista. Joo. Damn. Just niinku ku sanoin, tai siis niin, refillas, niin tuli kivimiekka. En tälläkään pärjätä, meidän pitäis päästä enchanttaamaan tää miekka. Koska meillähän on leveliä, mutta eihän meillä ole tietenkään missään enchanting table. Et jos menis hakemaan, se ei kerkeä tulla. Aika nuubi kamaattu. Voisiko olla kyllä itse rektaamassa. Tai no en mä, koska sillä olisi kyllä parempi chestplate meille, mutta ja kypärä. Tai no kypärä ei paremmin, mutta niin. Otetaan taas täällä. Deathmatch alkaa ihan just. Tällainen video oli tällä kertaa, että se olisi tämmönen peli tällä kertaa, että se olisi moikka moi ja moi.